No niin, tervetuloa Android-ohjelmoinnin video-oppitunnille. Tällä tunnilla on aiheena sitten animaatio ja myöskin tämmöinen vähän isompi, useammasta luokasta koostuva sovellus. Ja sen sovelluksen nimi on tämmöinen kuin Bouncing Ball. Se sovellus on semmoinen, että siinä pallo pomppii ja se voi räjähtää. Että tämä sovellus voisi olla semmoinen sovellus, mitä voisi käyttää vaikka jonkun pelin pohjana. Mutta sen suuremmitta puhetta siirrytään katselemaan sitä sovellusta. Eli se sovellus on tämän näköinen, eli siinä tuommoinen kahdella tavalla vihreä pallo pomppii näytöllä ja aina kun se osuu tuonne näytön reunaan, niin se sitten kimpoaa siitä. Eli pomppaa sillä tavalla, että se muodostaa yhtä suuren kulman, missä se tulee, niin kun se tuosta seinästä kimpoaa. Kuten huomaatte, se pallo vielä pyörii tuossa pomppiessaan. Ja siinä on vielä semmoinen ominaisuus, että jos minä sitä palloa sitten klikkaan, niin se tuolla tavalla, sitä sanotaan räjähtämiseksi, että se muuttuu keltaiseksi ja sitten se häviää kokonaan näkyvistä. Sitten tässä tulee semmoinen ominaisuus, että jos minä uudestaan klikkaan tuota näyttöä, niin se pallo tulee uudestaan, syntyy uusi pallo-olio sinne ja se alkaa pomppimaan ja minä sen voin aina räjäyttää ja taas synnyttää uudestaan. Eli tämmöinen on tämä sovellus, mitä me aletaan tässä tutkimaan. Ja nyt sitten, jos tämä haluatte omalle koneelle, omaan Android Studioon saada toimimaan, niin tämä sovellus löytyy naturalprogramming.com-sivustolta. More-napin kautta päästään tänne Android-sivulle. Ja sieltä löytyy tämä Simple Android Applications. Siellä on yksi ainoa Java-tiedosto nimeltänsä Bouncing Ball Activity.java. Jotta tämän saa toimimaan omassa koneessaan tämän sovelluksen, niin tässä ei tarvitse muuta kuin perustaa projektin sillä tavalla, että pistää pääactivityn nimeksi Bouncing Ball Activity ja sen jälkeen luo sen projektin vielä sillä tavalla, että niin se on bouncing.ball on se package-nimi ja sen jälkeen kun se generoi tämän Bouncing Ball Activity.javan sinne, niin kopioi täältä tämän Bouncing Ball Activity Java-tiedoston ja kirjoittaa sen generoidun tiedoston yli tällä tiedostolla. Eli tämä ei vaadi mitään erityisiä XML-tiedostoja nyt sitten toimijakseen tämä sovellus. Minulla on täällä nyt tämä tiedosto jo, kun minä olen tähän koneelle tämän pistänyt toimimaan, niin mulla on tämä tiedosto jo täällä valmiina editorissa esiteltävänä. Eli tosiaan tärkeäähän tässä on, kun sen projektin perustaa, että se on tuo bouncing.ball on se. Eli tämä on se package-nimi, mikä sille projektia luotaessa alussa pitää antaa. Ja niin kuin tässä kommentissa sanotaan, tässä ohjelmassa on useita luokkia. Täällä on, eli tuo pallo, mikä pomppii tuolla, niin se on nyt tämmöisen kuin Exploding Bounce luokan olio. Ja se tässä tiedostossa oleva luokkahierarkia menee nyt sitten sillä tavalla, että tässä on
tällä Exploding Bouncer-luokalla on yläluokkana Rotating Bouncer. Ja sillä Rotating Bouncer-luokalla on taas yläluokkana Bouncer. Ja sillä Bouncer-luokalla on yläluokkana tämmöinen kuin Graphical Object. Eli tässä on tämmöinen monen luokan hierarkia. Ja näissä alemmissa luokissa on sitten enemmän ominaisuuksia kuin ylemmissä luokissa. Ja tämähän on aika pitkä. Tässä on kaikki samassa tiedostossa nyt nämä luokat. Niin minä en ainakaan vielä käy läpi näitä luokkia sen tarkemmin. Jotkuhan teistä on ehkä tutustuneet minun standard Java-kurssilla esitettyihin ohjelmiin, ja siellä on nyt olemassa jo vastaava ohjelma standardi Javalla kirjoitettuna. Ja täällä on sitten, jos mennään ihan tuonne tiedoston loppuun, siellä on nyt sitten se Bouncing Ball Activity luokka. Eli se on sitä Activity-luokasta johdettu luokka, ja siellä nyt sitten luodaan olio tämmöisestä kuin Bouncing Ball View-luokasta, joka on tuossa edellä. Eli tässä Bouncing Ball View-luokassa tapahtuu sitten kaikki. Eli täällä luodaan se olio tuossa noin, ja se pannaan sitten contentiksi tähän Activityin. Ja lisäksihän täällä käytetään näitä onStart ja onStop-metodeita, koska tässä on nyt säie käytössä. Tässä Bouncing Ball View-luokassa on säie käytössä, jolla saadaan tuo animaatio aikaiseksi. Niin se on nyt tehty sillä tavalla, että tämän Activityn onStart ja onStop-metodien kautta niin kun pannaan se säie käyntiin. Eli siellä näillä kutsuilla tuolla käynnistetään säie. Ja tuolla se pysäytetään se säie. Ja tällähän saadaan aikaiseksi se, että silloin jos tämä Activity pannaan pois näytöstä välillä, niin silloin tuo säie pysähtyy ja se ei sitten kuluta laitteen resursseja. Mutta muuten tärkein luokka on sitten tämä Bouncing Ball View, joka on tässä edellä, ja katsotaan sitä nyt sitten seuraavaksi. Eli tämähän nyt on, eli me käytetään tässä säijettä tuon animaation aikaansaamiseksi, ja se säie saadaan käyttöön, eli se säiehän on nyt niin kuin tämän muun ohjelman rinnalla itsenäisesti suoriutuva ohjelman osa, ja tässä säijessä saadaan aikaiseksi, että me määritellään tämä runnable-rajapinta tälle luokalle. Ja se runnable-rajapintahan tarkoittaa yksinkertaisesti, että tässä on se run-metodi, joka edustaa sitä säijettä. Ja tässä tarvitaan tosiaan thread-tyyppinen olioviittaaja, joka pannaan viittaamaan siihen säieolioon, ja sitten tarvitaan tuommoinen muuttuja kuin thread must be executed, ja sillä saadaan sitten se kontrolloitua se säikeen suoriutuminen. Ja lisäksi on view width, view height muuttujat, ja sitten on tätä palloa edustaa Exploding Bounce-tyyppinen olioviittaaja. Konstruktorissa on tuo normaalit jutut, kutsutaan yläluokan konstruktoria, ja sitten pannaan tuo taustaväri. Ja sitten tässä on tämmöinen metodi kuin onSizeChanged, eli tuotahan se systeemi kutsuu automaattisesti silloin kun sen viewin kokoa muutetaan. Eli sitähän muutetaan muun muassa silloin, kun se alussa pannaan näyttöön, niin silloin tulee tieto siitä, että mikä on se todellinen koko tuolla viewillä.
Ja tuossa otetaan talteen se viewin leveys ja korkeus, vaikka niitäpä ei taida muualla käyttää, mutta sen jälkeen luodaan tämmöinen suorakaideolio, Rect F-tyypin suorakaideolio. Ja sitä suorakaideoliolla annetaan nyt sitten, kun tässä tiedetään, että mikä on se viewing koko sillä näytöllä, niin luodaan sen kokoinen suorakaideolio. Ja se on sitten se liikkumisalue, eli se pomppimisalue sillä pallolla. Ja täällä, sen jälkeen kun tämä on saatu selville, tämä bouncing area, niin sen jälkeen voidaan vasta niin kuin luoda se pallo. Sille pallolle täytyy antaa konstruktorissa nyt sitten tämä bouncing area, eli se liikkumisalue. Eli tässä luodaan se olio, exploding bouncer, ja sille annetaan eka parametri on tuo kohta, jonne se se keskipiste, missä se alussa sijaitsee, sitten sille annetaan väri. Ja sitten annetaan sen bouncing area. Ja nyt on tämä keskipiste annetaan nyt point F-tyyppisenä oliona. Eli näillä laskutoimituksilla se saadaan sen viewin keskelle. Se exploding bouncer. Eli tuossa se luodaan ja sitten sen jälkeen sehän alkaa liikkumaan niin kuin sen säikeen avulla. Ja sen säikeen käynnistäminen ja sammuttaminenhan tapahtuu sitten nyt näillä metodeilla. Ja näitähän kutsuttiin nyt sitten sieltä activity-pohjaisesta luokasta. Eli tällä se käynnistetään se säie. Ja sitten ensinnä testataan, että onko tuo nulli. Eli tämähän oli siis thread-tyyppinen olioviittaaja. Että onko tuo nulli, jos se on nulli, niin tarkoittaa, että sitä säieoliota ei ole olemassa. Ja se voidaan sitten tässä luoda. Eli tällä luodaan se säieolio. Ja kutsutaan sitten sen olion suhteen tätä start-metodia. Täällähän annetaan parametrina tuo this, eli viittaus tähän olioon, eli tähän bouncing ball view-olioon, jossa nyt on se run-metodi, sehän näkyykin jo tuolla. Eli se osaa sitten sen perusteella, kun annetaan viittaus tähän olioon, niin se osaa se ajosysteemi kutsua sitä run-metodia. Tuo muuttuja pannaan vielä arvoon true. Ja siinä sammutuksessa että jos tuo on eri suuri kuin null, tarkoittaa, että se säie on olemassa. Sitten se voidaan pysäyttää interrupt-metodilla ja sen jälkeen tuo merkataan nulliksi. Ja tuo falseksi, niin se saadaan se säie pysähtymään sitten. Eli se säie pysähtyy, kun run-metodi päättyy. Ja nyt tämä run-metodi on sitten se varsinainen itsenäisesti suoriintuva ohjelman osa tässä. Niin siellähän ei tehdä mitään muuta sitten. Eli siellä on tämä muuttuja, tämä thread must be executed. Eli niin kauan kuin se on true, niin tehdään tätä while-silmukkaa. Eli tarkoittaa sitä, että tämä run-metodi päättyy sillä vaiheessa, kun se merkataan tuo muuttuja falseksi, niin tämä run-metodi päättyy sitten, ja silloin se säiekin lakkaa olemassa. Ja täällä silmukan sisässä nyt sitten testataan sitä, että ball on screen, että jos se on eri suuri kuin null, eli se pallo on jo luotu. Tässähän on mahdollista se, että kun se luodaan eri metodissa se pallo, niin ei ole täysin varma, että onko se nyt heti sitten luotu se pallo. Että jos se on olemassa, se pallo oli jo, niin täällä kutsutaan semmoista ball-luokan oliota kuin move. Eli sitä palloa liikutetaan.
Ja se pallohan nyt toimii sillä tavalla, että tuo move-metodi nyt, kun se pallo tietää, että mikä sen paikka on, se tietää, että mikä sen suunta on, ja se tietää sillä on nopeusparametrikin, se tietää nopeutensa, niin se osaa itse niin kuin, liikkua. Ja se itse osaa myös kimpoilla niistä seinistä, kun sinnehän annettiin alussa se liikkumisalue, suorakaide, niin se osaa sen perusteella nyt sitten pompata tavalla siltä seinästä, jos tarvis vaatii. Eli se täysin itsenäisesti liikkuu se pallo, eli täällä pääohjelmassa, jos näin voidaan sanoa, niin meidän ei tarvitse muuta kuin kutsua tätä move-metodia, niin se hoituu. Ja sitten täytyy pyytää aina se näytön päivitys. Kun nythän sillä ball-luokalla tai sillä exploding bounce-luokalla on oma piirtometodi, millä se pallo piirretään, niin tuolla täytyy pyytää sitten se näytön päivitys. Tuohan on eri metodi, kun nyt käytetään säijettä, niin se pitää olla nimellänsä post-invalidate se metodi, mitä käytetään tässä. Ja sitten täällä on tämä thread.sleep-kutsu, eli tämä pysäytetään tämä säie, eli tämä run-metodi tähän kohtaan 40 millisekunniksi. Ja pysäytetään 40 millisekunniksi, niin sehän tarkoittaa nyt sitten sitä, että paljonko sitä nyt sekunneissa kutsutaan sitten 100 jaettuna 4. Onko se 25 kertaa sekunnissa kutsutaan tätä move-metodia tämän perusteella ja myös tätä metodia. Ja tuo sleep täytyy olla tosiaan tuo try catchin sisässä. Eli periaatteessa mitä tässä tapahtuu, kutsutaan pallolle move-metodia, pyydetään näytön päivitys, sitten pysähdytään 40 millisekunniksi. Eli tuo on mitä tämä säijä tekee. No sitten täällä on touch event metodi. Katsotaan sitä kohta, ja sitten täällä on tämä on draw metodi. Eli tämä on draw metodi, tämä ei tee mitään muuta kuin se piirtää sen pallon, jos se on eri suuri kuin 0, eli se pallo on olemassa. Se piirtää sen pallon ja sitten eli kutsuu sillä exploding bounce luokassa olevaa draw-metodia ja antaa tuon canvasin parametrina. Ja se pallo osaa sitten piirtää itsensä, kun se tietää sen paikkansa ja se tietää värinsä ja pyörimisensä, niin se osaa piirtää itsensä. No, sitten täällä oli tähän kosketusnäyttöön reagointi. Eli tämähän oli nyt yksinkertainen reagointi, eli silloin jos tehdään tuo action down, eli jos se motion event on tyyppiä action down, eli kosketetaan sitä näyttöä, niin silloin aletaan tutkimaan, että missä tilassa tuo pallo voi olla. Että se voi olla tilassa, että se on ihan kunnossa, ja se voi olla tilassa, että se on räjähtämässä, ja se voi olla tilassa, että se on räjähtänyt. Eli sehän normaalisti on näin, että jos tuota ohjelmaa suoritetaan, niin tämä pallo on nyt niin kuin siinä kunnossa ja hyvässä kunnossa, ja sitten kun minä klikkaan sitä, niin se on räjähtämässä. Ja sitten kun se katoaa kokonaan näytöstä, niin se on räjähtänyt. Niin tässä kysytään siltä pallolta, että onko se räjähtänyt. Ja jos se on räjähtänyt, niin sitten tehdään tämä temppu, että luodaan se pallo uudestaan. Näin. Eli tämä pallon luonti, tai tämä Exploding Bouncerin luonti on samanlainen tässä, kun se oli siinä
alussa. No jos se ei ollut räjähtänyt, niin sitten tutkitaan, että osuuko se klikkaus sen pallon alueelle. Eli tässähän nyt menetellään sillä tavalla, että nyt minä sen loen uudestaan, että tämähän ei tee mitään, jos minä klikkaan tuon pallon ohi, vaan ainoastaan silloin, kun minä klikkaan tuota palloa, niin se räjähtää. Niin tässä nyt tutkitaan tuommoisella kuin contains point-metodilla, että onko se klikkauspiste, onko se sen pallon sisässä. Ja, eli se tutkitaan, että se annetaan sille kun täällä tulee parametrina tai motion event, niin sieltä voidaan lukea get x ja get y-metodeilla se, että mitkä oli ne x ja y-koordinaatit sille sen kosketetun paikan x ja y-koordinaatit. Ja niistä tehdään sitten point f-olio ja se pannaan parametrina sitten tuolle contains point-metodille. Ja jos se on tosi, eli tuo palauttaa true tai false, tämäkin palauttaa true tai false, niin että jos se palauttaa true, niin silloin tiedetään, että nyt se klikkaus osuu sen pallon päälle. Silloin meidän täytyy räjäyttää se pallo. Ja me kutsutaan täällä explode ball-nimistä metodia. Eli tämäkin on nyt sen exploding bouncer-luokan metodi, eli tämän luokan metodi. Eli me kutsutaan tuota metodia ja silloin se käynnistää sen räjäyttämisen ja se toimii sillä tavalla sitten se systeemi siellä taustalla, että se niin kuin huomaa, että se pitää automaattisesti, kun jatkuvasti kutsutaan sitä move-metodia, niin se jatkuvasti se osaa niin kuin laskea sopivasti aikaa siihen, että se hiljalleen niin kuin tapahtuu se räjähdys. Eli sehän täältä nähdään, että se on tuommoinen hidas tapahtuma se räjähdys. Sekin on niin kuin sen luokan sisällä toteutettu juttu. No, vilkaistaan vielä näitä luokkia, mikä oli se luokkahierarkia. Kyllähän tämän ohjelman olisi voinut tehdä vähemmälläkin luokkahierarkialla, mutta on tullut tehtyä tällä tavalla. Täällä on paljon metodeita, mitä me ei niin kuin edes käytetä. Mutta periaatteessa tällä graphical object-luokassa on niin kuin tämä center point, eli olion keskipiste. Siellä on olion nopeus, joka on nyt tämmöinen arvo tässä. Määritetty, kuinka monta pikseliä se olio siirtyy yhdellä siirto-operaatiolla. No, oletusarvona annetaan vielä tämä olion väri myös. No, siellä on tämmöisiä metodeita, mä en käy kaikkea niitä läpi, siirtelymetodeita. Sitten siinä on se bouncer-luokka, joka on sen graphical object-luokan alaluokka. Ja sillä on nyt muun muassa tämmöinen kuin radius, eli säde. Ja sillä on sitten suunta, eli mihin se liikkuu. Ja se on nyt ihan tässä normaalissa graafisessa, tai normaalissa, mitä näitä on koulussakin käytetty tämmöistä koordinaatistoa, missä on ne suunnat, että oikealla on sitten 0 ja oikealle on suunta 0 ja sitten ylös on vaikka 90 astetta, eli pi per 2 ja näin päin pois. Niin tämmöisellä lausekkeella voidaan tehdä toi, eli käytetään math random metodia, joka palauttaa random arvon 0–1.
0 ja 1 väliltä. Kun se kerrotaan sitten math pi kertaa 2, niin saadaan random arvo 0-2 piihin. Eli se on sitten radiaaneina. Tuolla on tuo bouncing area. Sehän saa arvon tuossa, kun tämä olio luodaan. Eli kun tämä olio luodaan, niin sille annetaan se paikka, sille annetaan väri, sille annetaan se bouncing area, eli pomppimisalue. No, täällä on erilaisia metodeita, millä voidaan lukea se pomppijan säde. Siellä sitä voidaan kutistaa tuolla metodilla, tuolla sitä voidaan suurentaa. Voidaan asettaa se säde. Sitten siellä on tuommoinen kuin contains point, eli tuolla voitiin tutkia, että oliko tuo piste sen pallon alueella. Ja tässä on vähän matematiikkaakin käytetty, eli tässä on nyt sitten käytetty vanhaa kunnon Pythagoran lausetta, että miten on laskettu 2 pisteen väli. Väli XY-koordinaatistossa ja sittenhän se niin kuin, että joku pistehän on pallon sisällä, jos se annetusta pisteestä pallon keskipisteeseen oleva etäisyys on pienempi kuin sen pallon säde, niin silloinhan se on se piste siellä pallon alueella. No, sitten täällä on tämä move-metodi. Sehän on tehty nyt sitten sillä tavalla, että siinä käytetään jälleen tämä matematiikkaa, kosiinia ja siniä, että kun nyt siellä tiedetään, että mikä on sen suunta. Sehän tiedettiin radiaanina, että mikä on sen pomppijan suunta. Tämmöisillä lausekkeilla saadaan sitten selville kosiinia ja siniä käyttäen se, että paljonko pitää siirtyä X-suunnassa ja paljonko pitää siirtyä Y-suunnassa. Sitten käytetään vielä sitä velocityä, eli nopeutta. Eli tässä tehdään sillä tavalla, että muutetaan se olion keskipistettä nopeuden ja suunnan mukaan. Ja sen jälkeen aletaan tutkimaan, että törmättiinkö seinään. Ja täällä on nyt nämä lausekkeet. Minä en tässä ala käymään näitä tämän kummin läpi, mutta näillä tämä toimii. Eli tutkitaan kaikki seinät, että mihinkä voitiin osua. Ja sitten muutetaan sitä bounce directionia sen mukaan, jos osuttiin johonkin seinään. Eli tämä move-metodi ensin siirtää palloa ja sen jälkeen se tutkii, että osuttiinko seinään. Tämä ei tee mitään muuta. Eli tähän bounce directionia käytetään sitä seuraavan kerran, kun sitä move-metodia kutsutaan. Ja nythän täytyy muistaa, että tämä move-metodi on todella semmoinen, että sitä kutsutaan niin kuin luokkaa 25 kertaa sekunnissa. Sitten siellä on se draw-metodi, jolla niin kuin piirretään se pallo. Niin täällä käytetään draw circle-metodia sitten siihen piirtämiseen. Ja tosiaan kun se tietää sen, että mikä se on keskipiste X, mikä on keskipiste Y, mikä on säde ja mikä on väri, niin sen perusteella se osaa itse piirtää itsensä tämä bounce. Sitten täällä on tämä rotating bounce-luokka, joka on sen bounce-luokan alaluokka. Sehän on muuten samalla tavalla, mutta tässä toimii samalla tavalla kuin yläluokan olio, mutta nyt tämä pyörii lisäksi. Ja se pyöriminen tehdään nyt sitten sillä tavalla, että sillä on tämmöinen kuin current rotation, uusi data, ja sillä on myös toinen väri. Että nähdään, että se pyörii todella. Niin tämä on tehty sillä tavalla, että esimerkiksi tällä move-metodissa
tehdään nyt sillä tavalla, että ensin kutsutaan sitä yläluokan vastaavaa metodia, eli sitä bounce-luokan metodia, joka siirtää sitä palloa ja tutkii ne törmäykset. Mutta sen lisäksi tässä nyt lasketaan tuo nykyinen current rotation, eli nykyinen rotaatio. Tätä nyt lasketaan asteena tässä tapauksessa. Eli lisätään joka kerran aina 2 astetta sitä rotaatiota. Ja että jos se menee sitten yli 360, niin pannaan se taas sitten nollaksi. Ja kun se saavuttaa 360 astetta, niin pannaan se taas nollaksi. Tätä current rotationia käytetään taas sitten tuolla draw-metodissa, kun piirretään se pallo. Täällähän nyt sitten täällä draw-metodissa taas tehdään, että kutsutaan sitä uuden yläluokan vastaavaa metodia, joka piirtää sen pallon ensinnä, mutta sen lisäksi tässä piirretään nämä sanoisinko viipaleet, tai miksi näitä sanoisi. Tuo pallo, niin sinnehän on nyt niin kuin eri värillä piirretty tämmöiset, niin kuin, jos ajatellaan, että tämä on tämmöinen viipallot juttu, niin siihen on tuon pohjan värin päälle piirretty tummalla vihreällä noi tommoset viipaleet. Ja ne nyt saadaan aikaiseksi sitten täällä näillä draw arc kutsuilla. Tässä vielä tehdään näitä, tällä pannaan talteen tuo canvasin tila. Sitten sitä käytetään tätä translate ja rotate metodeita, jolla voidaan niin kuin muuttaa sen piirtokoordinaatiston keskipistettä ja pyörittää sitä koordinaatistoa. Että kun me pyöritetään sitä tuon nykyisen rotaation verran, niin sillä saadaan sitten aikaan se, että nuo aina piirtyy sitten vähän eri kohtaan nämä viipaleet, minkä ansiosta se näyttää, että se pyörii tuo pallo. Täällä sitten palautetaan se alkuperäinen koordinaatisto käyttöön. Eli tuossa väliaikaisesti muutetaan sitä koordinaatistoa, mutta sitten se palautetaan se alkuperäinen koordinaatistosysteemi. No sitten on vielä tämä exploding bouncer, joka on tuon rotating bouncerin alaluokka. Täällä on nyt sitten käytössä tilamuuttuja nimeltä ball state, eli pallon tila. Se aloitusarvo, että se on ball alive and well. Se voi saada arvot ball exploding ja ball exploded, eli pallo räjähtämässä ja pallo räjähtänyt. Sitten käytetään tuommoista kuin explosion color alpha value. Eli tämähän räjähtäminen tapahtuu nyt sillä tavalla, että kun minä klikkaan tuota, niin sehän niin kuin hiljalleen muuttuu keltaiseksi toi pallo. Eli hiljalleen se muuttuu keltaiseksi. Ja nyt näissä väreissä voi käyttää tämmöistä alfa-arvoa, joka kuvaa sen värin peittävyyttä. Ja jos se on 0 se alfa-arvo, niin se ei peitä yhtään. Ja tuo räjähtäminen tehdään sillä tavalla, että sille hiljalleen pannaan sitä keltaista, tai tuon normaalin pallon päälle piirretään keltainen pallo, mutta se väri on alussa semmoinen, että se peittää sen huonosti, mutta sitten se peittää enemmän ja enemmän ja enemmän. Ja kun lopussa se on sitten täysin peittävä, niin sitten se on räjähtänyt. No, konstruktorissa kutsutaan vain yläluokan konstruktoria. Ja sitten on tuo explode ball, eli räjäytä pallo, niin siinä ei tehdä mitään muuta kuin muutetaan se tilamuuttuja, ball exploding.
kun se tuo tilamuuttuja on eri, niin sitten se draw-metodi, joka piirtää sen, niin se osaa sitten sen sitten niin kuin, toimia eri tavalla tuossa ball exploding tilassa. Tuolla voidaan tutkia, että onko se räjähtänyt. Jos se on tuo tosi, niin sitten se palauttaa. Jos tämän arvo on tuo, niin se palauttaa sitten tuon true-arvon. Tämäkin tilamuutos tehdään sillä draw-metodissa nyt sitten. Vielä on tuo move-metodi, että ainoastaan siinä tilassa, kun se ball on ball alive and well, eli se ei ole räjähtänyt eikä räjähtämässä, niin silloin vaan kutsutaan sitä yläluokan move-metodia. Eli sehän tarkoittaa sitä, että kun tuo pallo liikkuu tuossa noin, kun se räjähtää, niin sehän pysähtyy myös. Eli tarkoittaa sitä, että täällä ei kutsuta nyt ollenkaan. Että täällä kutsutaan vaan sitä move-metodia silloin, kun se on siinä tuossa ball alive and well tilassa. Sitten on tämä draw-metodi. Eli silloin kun kaikki on kunnossa, eli sitä ei ole se ei ole räjähtämistilassa se pallo, niin silloin vaan kutsutaan sitä yläluokan vastaavaa metodia, eli silloin ei tehdä mitään erikoista. Mutta sitten kun on tämä ball state, että se on räjähtämässä, niin sillä räjähtämässä tilassa nyt sitten täällä lopussa aina kasvatetaan tämä explosion color alfa-arvoa. Eli vähennetään transparenttisuutta, eli läpinäkyvyyttä. Niin tässä testataan nyt aluksi, että onko se alfa-arvo nyt saavuttanut jo noin, että se on suurempi kuin FF, eli suurempi kuin 255. Että jos se on sen saavuttanut, niin se on saavuttanut jo maksimiarvon, ja silloin voidaan todeta, että se pallo on räjähtänyt. Eli silloin merkataan tuo tila tuohon arvoon, ja silloinhan täällä ei tapahdu mitään, että huomaat, että täällä piirretään vaan siinä tilassa, kun ollaan alive and well ja pallo räjähtämässä. Mutta sitten kun se on räjähtänyt, niin sitä ei piirretä enää ollenkaan. Eli se ei tule näkyviin sinne ollenkaan enää. Ja tosiaan, niin kuin sanoin jo aikaisemmin, niin se räjähtäminen tapahtuu, että me piirretään se pallo ensin normaalisti, mutta sen jälkeen me piirretään keltainen pallo sinne päälle yhä niin, että se on aina enemmän ja enemmän peittävä se keltainen väri. Eli normaalisti kutsutaan yläluokan draw-metodia ensin tuossa noin. Tässä näin. Yläluokan metodia. Ja sitten me tehdään tämmöinen kuin explosion paint, eli sille pannaan yellow, eli keltainen väriksi, ja alfa-arvoksi pannaan tuo ylläpidettävä alfa-arvo, ja sitten se on niin täyttävä väri, ja sillä nyt sitten piirretään, käyttäen tätä draw circle-metodia, eli piirretään tuohon keskipisteeseen tuolla säteellä ja tuolla värillä toinen pallo, ja sitten kasvatetaan sitä alfa-arvoa, ja sehän lopulta kasvaa niin suureksi, että se menee yli sen 0xff, eli 255. Eli tässähän esimerkiksi tosiaan tehdään piirto-operaatiota 3 eri luokan. Tässä tapauksessa piirretään sen ennemmin piirrettyjen juttujen päälle taas lisää tässä räjähtämisvaiheessa. Eli tämmöinen on tämä sovellus. Ja noin.
ehkä tämä riittää tästä sovelluksesta. Eli tärkeintähän tässäkin on se, että tässä niin kuin ymmärtää, että miten noita valmiita luokkia käytetään, että sehän tässä on tärkeää. Ja tosiaan niin kuin tuokin on tärkeä asia, että monessa muussakin tilanteessa voi tarvita tuommoista tilaa muuttujaa, niin kuin tässä Exploding Bounce luokassa on. Ja tämäkin on tärkeä asia ymmärtää tämä runnable homma, eli tämä säikeen käyttö. Mainittakoon sekin, että tässä on niinku tavallaan, että tämä animaatio, mikä tässä on tehty, niin sehän on tehty nyt sitten sillä samalla tavalla kuin se esimerkiksi standardijavassa on monesti tehty. Ja mutta Androidissa on myös muita animaatioon liittyviä luokkia, mutta tämä nyt on semmoinen vanha ja toimiva tapa tehdä animaatiota. Että ei sen kummempaa tällä kertaa. Minäpä jatkan pallon räjäyttelyä tässä näin ja palaamme asiaan jollakin toisella videolla. Kiitoksia mielenkiinnosta ja palataan asiaan.